Keskiviikkoilan ravit päättyvät Montte lähtöön. Ryhmää lämminveriset 2120 metriä vähintään 10 000 euroa tienanneille käsiohjelman mukaisena. Ajetaan 10. lähtö. Tässä vaiheessa lämmin kiitos seurasta Vermo Areenan keskiviikkoravien parissa niin paikalla olleet, kun Toto TVn välityksilläkin kisoja seuranneet. Viikonloppuna kisa katsomo ensi keskiviikkona, jotka on keskiviikkoraveilla, mutta katsotaan 10. lähtö. Sen starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään, ulkoa kiihtyy vauhdilla 6 Target Kronos ja hakee johtopaikan. Sitten tulevat karteeseen 3 Pope VC For the Love of the Chocolate, ulkoa myös vauhdilla 10 Peen Cocktail matkaan. Johtopaikalla karteessa 6 Target Kronos, sen ulkopuolella 3 Pope, johtaman takaa hakee asemia 1 Social Network, ulkoa ajaa vauhdilla 10 Peen Cocktail, välissä on VC For the Love of the Chocolate toisella radalla. Ja nyt 3 Pope kärkeen, kun ensimmäistä kertaa takasuoralle. Rinnalle tulee kuitenkin 10 Bean Cocktail. Avaus oli kiinnostava ja se on 12-0. Nyt vauhti tasaantuu, 3 Pope kärjessä Bean Cocktail numero 10 rinnalla. 6 Target Kronos seuraa johtavaa, toinen ulkona on 5 For the Love of the Chocolate. Sitten kolmatta rataa jää eteenpäin, 2 Nitro Diablo. 3 sisällä on 1 Social Network, 3 ulkona 9 DD's Hitman, sitten tulevat rinnakkain 7 Special Envoy, 8 Trot Kronos, porukan päättää 4 Crossman. Nitro Diablo edelleen kolmatta rataa pitkin, kun etusuoralle kaadutaan numeron 3 Pope, 4 Janika Korpikoski komennossa. Pope johtaa ja sen nimiin tulee täyteen 1000 metriä aikaan 15-0. Nitro Diablo jatkaa kolmatta ja etenemässä nyt johtavana rinnalle, kun kirikierros jo käyntiin. Toisessa parissa nyt 6 Target Kronos, 10 Bean Cocktail, sitten toista lataa 5 For the Love of Chocolate. Sisäpuolellaan juoksee sillä 1 Social Network ja kärjessä vauhti kiihtyy. 3 Pope johtaa, 6 Target Kronos seuraa ja 2 Nitro Diablo on toisen radalla. Tämä kova kärki kolmikko repii eroa muuhun porukkaan. Sitten tulee 1 Social Network takasuoralle. 3 Pope vetää vauhdilla. 3.500 sen nimiin. Mennään aikaan 11-0. Vauhti kiihtyy selkeästi kolmannella puolikkaalla, kun 3 Pope riehuu kärkipaikallaan. Viimeistä 500 metriä sen nimin käyntiin, 6 Target Kronos seuraa sitä, sitten toista rataa 2 Nitro Diablo ja vauhdilla kiri ulkoratoja pitkin 8 Trot Kronos mukaan kärkimatsiin. Tämä nelikko alkaa hieman erottumaan 5. Social Network 8 Trot Kronos liikkuu tällä hetkellä parasta kyytiä. Kärjessä kuitenkin jatkaa 3 Pope. 2 Nitro Diablo tulee toista rataa. 3.8 Trot Kronos. Karkea seuraa myös 6 Target Kronos. Loppusuoralla ollaan Pope kärjessä. 8 Trot Kronos tulee ulkoa. Välissä vielä 2 Nitro Diablo kun 100 metriä matkaa maaliin. 3 Pope pitää tilannetta hallinnassaan 8. Trot Kronos kakkoseksi, Nitro Diablo kolmas. Illan päättää 3 Pope ja 4 Janika Korpikoski. Kolmetoista viisi. Päätös puolikas 10. lähtöön. Näin on kilvan ajot ajettu tämän keskiviikkoilan osalta. Kiitoksia seurasta vielä kerran tässä vaiheessa. Ensi keskiviikkona jatketaan keskiviikkoraveilaista, välissä vielä kuninkuusravit sitten Seinäjoelta. Vermossa niitä voi etäkatsomosta katsoa, vielä on lippuja myynnissä. Tervetuloa siis viikonloppuna Vermon etäkatsomoon. Kymmenen lähdön voittajaksi vahvistetaan 3 Pope, 4 Janika Korpikoski, 14-2 on voittotulos.
Etusuoralla esittäytyy 10. lähdön ja monttelähdön voittanut 3 Pope. Sen on kasvattanut Taija Laki ja sua omistaa Mikko Rasi Nokialta. Mikko Rasi myöskin valmentaa ja Nelly Janika Korpikoski ohjasti voiton. Se oli neljäs tälle kaudelle, 14-2 voittotulos. Onnittelut voitosta. Ilta päättyi monttelähtöön ja Nelly Janika Korpikoski ratsasti Poupin voittoon. Minkälaista menoa nähtiin tänään? No, hevonen oli kyllä just semmoinen, mitä se on nyt vähän antanut itsestään jouluoskin, mutta finaalissa oli vähän lähtöpaikka ulkona ja tuossa siis Suomen mestaruusfinaalissa. Ja juoksu meni ehkä sitten vähän muutenkin hankalasti, niin nyt päästiin sitten nauttimaan. Niin, ja aika hyvän uuden lajin on löytänyt. Hyvinhän tämä on mennyt kärrylähdöissäkin, mutta montte tuntuu sopiva. On kyllä. Tykkää montteista hirveästi ja iso komea hevonen menee tosi silleen vapaasti montessa ja kurvijuoksu on vielä kehittynyt nyt tässä matkan varrella. Että Mikolle ja Soilille iso kiitos, että ovat valinneet minut tuonne kuskinpukille. No, Finlandia-päivänä ajetaan myös Pre-Monte Finlandia 7,5 tonnin ykkösellä, niin voisiko Pope olla sinne mahdollinen? Oliko se maili? Kyllä. Kyllä, me sitten varmasti sinne tullaan. Kuulostaa hyvältä ja sullahan sieltä kivoja muistoja. No kyllä, mä oon 2 kertaa voittanut Finlandiassa ja toinen oli mun omalla valmennettavalla. Ja sitten tämä jälkimmäinen voitto tuli sitten lapsen jälkeen, kun luulin, että en ehkä enää aja kilpaa. Niin molemmat on tuntunut kyllä todella kovasti. No, oot ajanut kyllä kilpaa sen jälkeenkin ja itse asiassa oot tehnyt semmoisenkin aluevaltauksen, että pidät näitä monttekouluja. Minkälainen juttu se on ollut? No, vaikka mä oon tämmönen kehäraakki niin sanotusti tässä monten puolella, mutta mä tykkään myös tuoda lajia uusille ihmisille ja kouluttaa, kertoa niitä minun tipsejä uusille harrastajille. Ja mitä enemmän me saatais harrastajia ja uusia ihmisiä, niin se on tosi iso juttu koko raviurheilulle. Ja jos voin olla semmonen pieni suurlähettiläs, niin oon tosi mielellä. Kuulostaa erittäin hyvältä. Ei muuta kuin onnea niihin kaikkiin ja onnea Poupin voitosta. Kiitos tosi paljon. Ja näin Risto Silvola ojentaa viimeistä kertaa työtehtävissä voittajahevosen ohjastajalleen. Toivotetaan vielä kerran Ristolle mukavia eläkepäiviä ja Poupille hieno voitto tässä monttelähdössä. Toinen lähdössä oli 8, Trot Kronos 3, 2, Nitro Diablo 3, 8, 2. Otetaan tototulokset lähdöstä 10, voittaja 3 Pope, 4 Janika Korpikoski kertoimella 6.19. Sijat 1.55, 1.24 ja 1.18. Kaksarikerroin 8.17. Näin on päättyneet nämä keskiviikkoillan ravit Vermo-areenalla. Viikonloppuna katsellaan kukkareita etäkatsomosta. Ja ensi viikolla sitten jatketaan keskiviikkoravien parissa tuolloin Eri Aaronin patsaskilpailu. Nimikko lähtenä, ja tervetuloa myös ensi keskiviikkona Vermo-areenalle raviurheilun pariin kello 18 totuttuun tyyliin tuolloin kisat käyntiin. Mutta ei muuta kuin kiitoksia tästä.